match. Joku se peli on ollut. Juu juu, ihan kohta. Parki parki na hera majale. Legendaarisi, nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalas trätti, maailmanluokan kaliberi, kaks lasi maitoja ja yks lasi piimää. Ei se kylpäjä, ei se siitä, natu paljusta klansi avataan, pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, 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 putte upper belt, putte upper belt. No mercy! Easy for ens, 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 putte upper belt. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hius tyylei vanhaa tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kans saitli peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 putte upper belt. Whoa, Ents, they pulled another one out of the hat to make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. He tries to run forward and he's set to punish him. Alexei doesn't even allow him. Ents are all ready to rock and roll. Easy for Ents, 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 put the upper belt. Joku se peli ollut. Juu juu, ihan kohta. Ens, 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 putted upper belt, putted upper belt. Miners peitseri, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalas trättii. Maailmanluokan kaliberi, kaks lasi maitoja, yks lasi piimää. Ei se kylpäjä, ei se siitä. Natu paljusta klansi avataan, pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, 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 putted upper belt. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kans saitli peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 put the upper belt. Easy for ends, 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 ends. Put the upper belt, put the upper belt. Another one out of the hat and can make it more competitive for free. And yeah. Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexei doesn't even allow him to answer already. Blue team victory.